No niin. Terve YouTube. Minä olen Full Spy 54 Team Fortress 2 Finland. Ja niin, eli mä kuvan tänne suomenkielisiä Team Fortress 2 videoita ja vielä ei oo yhtään videota eikä tilaajaa ja tommonen kuva, niin juu, eli mä en keksi tosiaan parempaa nimeä kuin Full Spy 54 ja Team Fortress 2 Finland tietää sitten siitä, että olen suomalainen ja nimeni on Team Fortress 2 Tekkaputus. Koska mulla on toinen kanava, jonka nimi on Tekkaputus. Mutta että tulee kaikenlaista Team Fortressista, eli saattaa tulla ei ehkä animaatioita, mutta että saattaa tulla tätä niin näitä Team Fortress videoita tulee ja joo. Niin, tulee kaikkia tarinoita, jotain lyhyitä tarinoita Team Fortressista ja muuta. Sitten tulee ihan normaali pelivideoita tästä Team Fortressista, mutta että mä kuitenkin videosta ja se olisi nyt moi tältä kertaa. No niin, eli niitä videoita sitten alkaa tulemaan, niitä ei vielä tässä yhtään ole. Ja no niin, nähdään videossa, se olisi